Hakattu first runin basic jokeri. Huono heitto, mutta kyllä se vaan lirahtaa aina tänne nostoputille. First runin jokeri, äiri muovi. Kyllä vaan millissä on aina. Ei voi mitään. Forea ei löydy tällä hetkellä, joten joudutaan nyt turvautua safety backeriin. Midari. Alivakaa. Pitäis kääntää pikkasen yli tonne oikein. Katsotaan. Se oli safety, mutta täysin väärä. B-model S. Tähän väylään täydellinen. Skogby 16 Explorer. Vähän alivakaa. Pienen hyssäklubin. Ui vitsi, viimeiset. Jessi on aina hyvä lopettaa. Birdien! No just joo! Ei sitten.